Puhutaanpa seuraavaksi vähän lauluharrastajien yleisistä tekniikkaturahduksista. Tämä termi on monelle hiukan hämärän peitossa, mutta kerron seuraavaksi, mitä sillä tarkoitetaan. Jotta voidaan laulaa yhtä säveltä, niin sitä ääntä on pakko tukea. Ja mitä se tuki on, niin se on sen ilmavirran hallintaa. Kun on nyt opittu ensiksi hengittämään hyvin, niin sit sitä täytyy säännöstellä sitä ilmaa, joka sieltä keuhkoista tulee. Oikeaoppisesti se säännöstely tapahtuu täällä keskiruumissa. Käytetään vatsalihaksia, kylkilihaksia ja selkälihaksia. Ja mitä kokonaisvaltaisemmin ja tasapainoisemmin niitä saa käytettyä, sen tarkempi hallinta meillä sitten on siihen äänenpaineeseen. Ääntä on pakko tukea. Ja silloin, jos se keskiruumis ei toimi, niin se tuki yleensä otetaan täältä leuasta ja kurkusta, mikä aiheuttaa jännityksiä ja se laulaminen tuntuu vaikealta, epämukavalta, eikä yleensä oikein myöskään soi kunnolla. Tuen harjoittelemiseen hyvä työkalu on myöskin se peili, eli mars peilin eteen taas seisoskelemaan. Jotta se tuki voi toimia, se vaatii sen hyvän hengityksen sinne pohjalle. Aloita siitä, että tasaat hengityksen, rentouta hartiat, laske rintakehä omalle paikalleen. Keskity siihen, että hengitys menee sinne oikeaan paikkaan ja sitten voidaan jatkaa. Ensin on tärkeää löytää ne tukilihakset, joita käytetään. Niitä voi tunnustella laittamalla toisen käden tänne alimpien kylkiluitten kohdalle ja sitten toisella kädellä voi tunnustella tuosta navan alapuolelta näitä alempia vatsalihaksia. Tärkeää on, että ei vedetä jumiin tätä sixpackia tästä, vaan yritetään siirtää se tuki vähän tuonne alemmas. Sitten kun on kädet paikallaan, niin voi tehdä sellaisia nopeita sihisyjä tai puhallella kynttilää sammuksiin. Nämä harjoitukset luontaisesti aktivoi noita tukilihaksia. Sitten voi tehdä tällaisia pidempiä sihinöitä tai jotakin M-kirjainta ja pyrkiä kontrolloimaan sitä voimakkuutta, että saisi mahdollisimman pitkään ja mahdollisimman tasasta ääntä aikaiseksi. Eli sihinällä voisi olla jotakin. Sitten voi myös kokeilla voimistaa ja hiljentää sitä sihinää käyttämällä niitä samoja tukilihaksia. Ja kiinnitä huomiota, että tämä yläosasto tässä pysyisi rentona. Sitten vaan yrittää siirtää biiseihin sen saman fiiliksen, eli että se voima tulisi sieltä keskiruumista ja kurkku ja niska ja kaikki pysyisi rentona. Jännitys menee myös helposti leukaan, eli se olisi myös syytä pitää siellä sitten vapaana. Nämä on ihan puhtaita lihasmuistiasioita, eli todennäköisesti aika hankala on alkuun siirtää biiseihin näitä juttuja. Mutta pikkuhiljaa se vanha tekniikka sieltä unohtuu ja uusi tulee tilalle, kun sitä vaan malttaa treenata ja tehdä toistoja. Sitten vaan treenaamaan.